Tänään ei lauleta kuin hyviä lauluja ja kerrota hyviä vitsejä. Siis koska tämä on Villa Simo Salminen ilta. Joten aplodit hänelle. Simo Salminen! Se vaan on sillä lailla, että tässä on Simo Salminen vieressä. Kiitoksia Simo. Erkki Liikanen, TT. Mitä lisätä loppuun? Pankinjohtaja parhaasta päästä Suomessa. Mä yritän lyödä pari keksiä ja sitten mä keksin jotain sieltä lisäksi. Jotain kivoja keksiä. Aina keksiä. Oliko teillä muuten Spedekassa kilpailu, kuka keksii enemmän kansainvälisiä keksintöjä? Ei me kilpailtu koskaan, koska Pasanen keksi enemmän. Mutta minäkin keksin joskus kivoja jekkuja. Ja kyllä minulla on erittäin hauskat puisot. Ikävä vaan, että Fede lähti. Turhan aikaisin. Mutta näin, se on elämän kuluksi. Mitäs pelehti nuorten viikkojen kanssa niin paljon? Ihan totta. Mä oon kuullutkaan semmoinen. Se käy sydämen päälle. Uskotaan tai jälkeen. Ihminen repii itsensä rikki, kun rakastuu joka kuukausi uuteen ihmiseen. Eiks näin ole? Mutta sen takia mulla onkin pirun tiukka vyö, että mä repii itteni irti. Sen takia minäkin rakastun. See you.
saattoi tuntua, että Spede Vasanen lähettäisi sieltä pilviin päältä terveisiä ja sanoisi, että ei se niin helppoa ole! Kiitoksia Aleena, kiitos. Ja kiitos Simo. Ja bändille vielä aplodit. Loistavaa.